Eli moi kaikille! Ja tosiaan, mä en ole hyvin pitkään aikaan kuvannut mitään My Dayta tai My Weekendia tai mitään muutakaan semmoista, mutta nyt on tullut aika kuvata semmoinen. Me ollaan ihan kohta lähdössä Ähtäriin. Me on koko kesän odottanut, että me päästään Ähtäriin, koska sinne on tullut punapandoja ja me haluan mennä katsomaan punapandoja. Ja sitten me ollaan yötä siellä ja sitten sunnuntaina tullaan tuurin kautta takas tänne. Täällä ei nyt ehkä näe mitään, mutta me on melkein teemaan sopiva huppari päällä. Siinä on karhuja ja Ähtärissä on myös karhuja. Ja koska me mennään katsomaan punapandoja, niin meillä on tietysti Kaapo mukana. Kaapo ei ehkä pääse katsomaan punapandoja, koska siellä pitäisi sataa vettä. Saaks Kaapo tulla katsomaan punapandoja? Mä haluan nähdä sen kaverit. No niin, en tiedä kuluuko täällä mitään, mutta nyt ollaan lähdetty matkaa. Paitsi että me lähdettiin 40 minuuttia myöhässä, koska äiti ei herännyt tarpeeksi ajoissa. Wow. Omotu punapanda, niitä me mennään katsomaan, kun se punapanda. Apata. Moi panda. Mennään kattoo pandoja. Siellä on vilkuttava panda. Se sanoo, että tervetuloa. Se venyttelee. Käykö se tohon nukkumaan? Minä sain sen videolle. Siellä ne on. Siellä ne on. Se lähtee kiipeilemään. Tai sitten ei. Siinä se nukkuu. Sen kieli on ihan pihalla. Siinä se tuhisee ja nukkuu. Siinä on eläin. Mikä eläin tää on? Se on härkäkenssi. Okei. Mitä teet? Pikkunen tulee. Toi on varmaan pomo, toi jolla on isoimmat sarvet. Ne on 2 metriä. Täytyy niilläkin olla pomo. Nom, siellä se siitä mykertää. Näin meni sekaisin. Onko sinulla siellä munia? Tuleeko sieltä tipuja? Sieltä tulee tipuja, kun siellä on munia. Oletko sä ite muninut sinne munia? Ui juma, se kyllä taitava. Se sillä on munit. Hyvä kana olet. Ja siellä on toinen hyvä kana. Terve. Terve. Mitä kuuluu? Mitä se on tekemässä? Se istuu. Se istahti siihen. Se kävi kakalle. Niin söpö ja pemmöä. Ei se vaan rupes kiertämään sitä. Vitsi tulisi hyvä video, jos se vetäisi lipat tohon liukkaaseen kallioon. Siis se istuu tommosessa renkaassa. Se puras sitä. Ei saa, toiseen sattuu. Tuolla on kyllä aika luova asento tuolla yhdellä. Se yksi kulkee tuolla häntä ylhäällä. Sillä on varmaan kasvataan. Siis tässä on eläin Vincentti. Sanokaa minun sanoneen, mutta Vincentti kuulostaa ihan näädältä. Mutta noi ei ihan näytä näädältä.
Äiti halusi korjata, että se on Visentti eikä Vincentti. Ihan selkeä Vincentti. Näätä. Tiesitkö sä, että sulla on vähän ruohoa tossa toisessa sarvessa? Silleen niinku, by the way. Se ihan selkeästi mököttää. Katso, eläin tänne. Toi toinen heräs. Ota äiti kuva. Ota monta kuvaa. Ota kuva, kun se pesee. Pikkupanda kuusen alla. Sinne se nyt asettu. Ui se pörrötä hännästä. Tappelu siellä. No niin, nyt on kaikki eläimet katsottu, vaikka olisinkin ehkä halunnut jäädä katsomaan punapandoja enemmän. Yksi paras osuus, kun mennään eläintarhaan, eli eläintarhojen kaupat. Ja mun missio on ostaa joka ikinen punapanda-asia, jonka mä näen. Kello on nytten jotain vailla 5 ja ollaan tultu syömään niinkin hienolle paikalle kuin ABC. Mun hiukset on ihan räjähtäneet, koska ne on kastunut ja tuullut ja kuivunut ja kastunut uudestaan ja tuullut uudestaan. Ja nyt mun kameran akku huutaa, että se loppuu ihan juuri. Tuolla me yövytään mesikämmen. Voin tehdä vielä nopean ostosten esittelyn. Minun on kyllä pakko nyt tuottaa pettymys, että me en ostanut jokaista punapanda-asiaa, mitä löysin. Ensinnäkin mä löysin mulle uusia astioita. Tämmönen muki. Tää on ihana. Ja sitten samalla teemalla kulho ja lautanen. Sitten mä löysin vielä yhden astian. Tämmöisen tosi söpön punapandamukin. Kattokaa kuinka söpö se on. Eli tämmönen punapanda. Tämmönen. Ja tämmöset. Mutta sitten Kaapolla on nyt kaveri. Kello on nyt jotain, en tiedä, mutta me on tässä nyt menossa nukkumaan. Ja huomenna on suunnitelmissa käydä tuurissa, joten mennään ihmettelemään, mitä siellä on. Mutta joo, hei, hyvää yötä. Hyvää huomenta. Me taisin unohtaa itse asiassa eilen näyttää, mutta nyt meillä on pakko näyttää. Katsokaa minkälainen näkymä meillä on. Katsokaa. Meidän ikkunasta näkyy järvi. Siellä on hieno järvi. Kattokaa tätä hotellin käytävä asiaa. Tämä on ihmeellinen. No niin, nyt on hotellilla lähdetty ja ollaan suuntaamassa kohti Tuuria, Tuurin hienoa kyläkauppaa. 15 minutes later. Ollaan saavuttu Tuuriin, paitsi ei mitään hajoa minne pitää mennä. Seikkailu on alkanut. Tää on niin iso, että me ei löydä täältä mitään. Me en osaa keskittyä. Täällä on liikaa tavaraa. Ja sit minua oikeesti häiritsee, kun täällä on kaikki silleen niinku tuotemerkeittäin. Tässä on Adidaksen kaikki vaatteet, tässä on Niken kaikki vaatteet, tässä on tämän merkin kaikki vaatteet. Niin kun, jos minä haluan teepaidan, niin voitteko kaikki teepaidat olla samassa paikassa? Mutta ei pysty. A little longer than a few minutes later. No niin, hyvää päivää Tuurista löydetty pois. Saatte ostosten esittelyn kotona. Nytten me mennään syömään. Jälleen kerran ABClle. No niin, hyvää päivää. Olemme saapuneet takaisin Tampereelle. Nopea ostosten esittely Tuurista. Löysin yhden myyrä-DVDn, mitä minulla ei oo. Hanskat. Sitten oon etsinyt jonkun aikaa tämmöisiä hierontapalloja. Sitten siellä oli ihan valtava osio kaikkea Pokemonia ja Harry Potteria, anime, kaikkea semmoista, kaikkea tosi kivaa. Ensinnäkin Lunan sauva.
Minullahan siis on jo yksi lunan sauva, mutta se on ostettu ihan sieltä Harry Potter Studiolta, joten me en uskalla koskaan käyttää sitä tai ottaa sitä mukaan tai tehdä sillä mitään, vaan se vaan niin on minun hyllyllä. Minulla on suunnitelmissa joskus kossata lunaa, niin tämän sauvan me uskaltaisin sitten ottaa kossaamaan lunaa. Toinen asia, mitä me ostin. Mehän näin tämmöisen ison Funko Popin jo Berliinissä. Paljon tää on? Tää on vaan 40. Se ei mahtunut minun matkalaukkuun, niin me ajattelin, että nää maksaa varmaan saman verran se tapaut Suomessa. No ei maksa, nää maksaa 60. Mutta tää oli alennuksessa, tää maksoi 35 €. Mutta tosiaan joo, kello on nytten 20:06 ja minun väsyttää ihan hyvin paljon, joten me on menossa nukkumaan. Toivottavasti teistä oli kiva pitkästä aikaa katsoa erittäin sekavaan hienoa My Weekendia ja ei kai minulla sitten muuta. Eli kiitos, että katsoit tämän videon ja nähdään ensi videossa. Moikka!